Mikä tää paikka on? Mun uusi koti. Mikä on? Liukuvoe. Kiihottavaa, no mennään. Haluatko katsoa vielä tämän paikan? Minkä paikan? Näytä mullekin. Jee, Roachkori. Onks toi hissi? Danu setää, eiku... Negroel. Ui. Mitä sä teet siellä? Mä lähden leikkimään. Ei se ikinä mua. Ui, ilmapallo, otan tuolle. Jumalauta! Jee, porno... Negroel. Mitä sä teet? Mitä? Mä haluan pornokolaa. Pornokolaa. Mikä tää paikka on? Tuota pystyy koskettaa. Uima! Daniel, missä sä oot? Vittu ei toi mennä mihinkään. Ota. Jee! Danielilla on kiveskiertymä. Megaporno. Missä on megaporno? Oi. Ollaanko tämä megaporno? Se lentää. Un. Oh hetkonen, tiipekätään Daniel. Anne mun jumala. Mun! Minne se meni? Hosihin. Oi. Mitä? Oi. Oi. Mä menin liukuvoiteen. Joku voida. Se nekroille menee. On se jännä. Mitä? Ja sit täällä on jännä leikkipaikka. Ei! Jumala vitulauta. Mikä tää olento on? Tuhma rouva pedofiili jahtaa. Rouva pedofiili jahtaas. Mä sain ikuiset vitun traumat. Mikä toi oikeesti on? Vittu, saatana mä erittäin housussa. Astun jo suuseksi. Noin. Ei! Mä laitan tän siksi heikkiksi, sitä avataroi alun perin laitettu. Onko se pieni? Mä vien nyt ihan eri tavalla. Mitä vittua? Mun Et kädet vai. ja jui. Kädet ja jumi. No mä näen. Mikä toi on? Oi. On se jännä. Mitä sä teet? Mitä? Onko se kamera? Joo, se on se kamera. Oi, nyt täytyy seistä. Seistä. Oh. Mr. Pedopappa ahdistelee. Pedo.